Moikka! Mun nimi on Jonna ja mä oon kesätyöntekijänä täällä asumisyksikkö-tukitalolla. Mä ajattelin, että mä voisin näyttää sulle vähän meidän tiloja ja ehkä vähän kertoa meidän toiminnasta siinä samalla. Joten jos sua kiinnostaa tulla kattoon, niin tuu mun mukaan. Mennään kohti etuovea. No niin, tervetuloa tutustumaan meidän taloon ja mennään tästä etuovesta, niin päästään kohti näitä meidän alakerran tiloja. Ja alakertaan eli ryhmätilaan astuttaessa onkin tällainen näkymä. Tässä on meidän eteinen ja tuossa oikealla puolella on esillä kaikennäköisiä esitteitä ja tiedotteita asukkaille ja muun muassa meidän asukkaiden laatima tämmöinen unelmakartta. Seuraavaksi voitaisinkin kurkata näihin kaappeihin. Meiltä löytyy täältä esimerkiksi tällainen kirjastokaappi, josta asukkaat voi sitten lainata kirjoja luettavaksi. Ja sen vierestä löytyy tällainen askartelukaappi, missä on kaiken näköisiä esimerkiksi taidetarvikkeita ryhmiä varten. Sitten astutaan meidän keittiöön. Täällä me keitellään aamuteet ja kahvit ja valmistellaan aamupuurot. Me pidetään myös yhteistä ruoanlaittoa ryhmämuotoisesti ja asukkailla on myös mahdollisuus laittaa täällä itselleen ruokaa. Meillä on muun muassa tämmöinen airfryer käytössä. Ja keittiöstä päästään kulkemaan tänne meidän ryhmätilan olohuoneosioon. Täällä me vietetään asukkaiden ja ohjaajien kesken aikaa ja esimerkiksi katsellaan telkkaria tai pelataan pelejä ja pidetään erilaisia ryhmiä. Aamuisin me katsellaan aina telkkarista yhdessä uutiset ja luetaan sanomalehdet ja vaihdetaan päivän kuulumiset. Me kirjoitetaan aina myös ryhmätilan valkotaululle päivän ohjelma strukturoidun arjen tukemiseksi. Meillä on ryhmätilassa esillä myös asukkaiden tekemää taidetta. Tässä esimerkiksi näkyy tämän kesän taideryhmän tuotoksia. Ryhmätilassa meillä on myös kaikkea kivaa yhteistä tekemistä, kuten paljon lautapelejä ja esimerkiksi tämä timanttimaalaus. Joka toinen tiistai meillä on asukaskokous ja sen muistiot löytyy täältä ryhmätilan pöydältä. Täällä on myös kaikkia muita tärkeitä papereita ja ohjeita. Seuraavaksi voitaisiin kurkata tänne meidän ohjaajien toimistoon. Täällä meidän toimistossa me tavataan asiakkaita ja pidetään palavereja ja tehdään kaikkia meidän kirjallisia töitä. Eteisen kautta me päästään tällaiselle käytävälle, josta löytyy vähän kaiken näköisiä ovia. Muun muassa täältä löytyy vessa meidän asukkaiden käyttöön. Täältä löytyy myös sauna ja tietysti sen yhteydestä suihkutilat. Käytävän päästä löytyy pesutupa, josta löytyy yhteiseen käyttöön siivoustarvikkeita sekä pyykinpesukone ja kuivuri. Käytävän toisesta päästä löytyy toinen toimistotila, missä me tehdään ihan niitä samoja asioita kuin päätoimistossakin, mutta sen lisäksi täällä on mahdollista pitää ryhmiä ja esimerkiksi sairaanhoitajan vastaanotto löytyy täältä kerran viikossa. Sitten palataan vielä kertaalleen pihalle ja kierretään katsomaan meidän takapihaa. Täältä löytyykin sitten iso terassi ja sen yhteydestä grillikatos. Täällä mahdutaan hengailemaan isommalla porukalla ja esimerkiksi nyt kesällä pidettiin taideryhmät täällä pihalla. Kiva kun olit mukana tutustumassa meidän tiloihin ja toimintaan.